Kareriassa me läpi koko koulutuksen tuetaan opiskelijaa tunnistaa omia vahvuuksia ja mielenkiinnon kohteita ja sitä kautta sitten selkiytyy se päämäärä sille urasuunnittelulle. Urasuunnittelu kuuluu perustutkintoon ja Kareria tukee sitä monesta eri suunnasta. Yhteisissä aineissa, opinto-ohjaajien kautta ja myös vastuuopettajan työn kautta. Urasuunnittelun tukeminen on ihan keskeisessä roolissa meidän opiskelijoiden keskuudessa. Me opetetaan aikuisopiskelijoita, jotka tulee hankkimaan lisää osaamista ja vaihtamaan alaa. Urasuunnittelu on todellakin osa sitä tutkinnon etenemistä, sitä kasvua, mitä heissä tapahtuu tämän opiskelumatkan aikana. Koulutuksen jälkeen minä aloitan viikon päästä töitä hotellilla, missä olin myöskin koko koulutuksen aikana työharjoittelussa. Ja minun työn tehtävä on jatkossa ohjaajan työ. Uraohjauksessa olisi tärkeää tukea opiskelijan vahvuuksia ja täsmentää niiden merkitystä osaamisen kehittämisessä. Koulu loppuu, minä haluan mennä töihin. Täällä Kareriassa jatkuvan oppimisen hankkeen tuotokset ovat olleet meille opettajille hyödyksi, etenkin jatkuvassa haussa. Ja toivomme todellakin, että voimme hyödyntää tätä tulevaisuudessa. Jatkossa ehkä esimiehen tai 5 vuoden kuluttua ehkä oma yritys ja omat työntekijät